No niin, Kokomo, Heisi, India Pale Ale on tämä. Tämä on Dancing Hops Brewery, joka muistaakseni joku muukin heiltä oli, mutta en muista nyt yhtään mikä, enkä myöskään minkälaista. 330 ja 5.5. Täällä on Beach Boysin vuoden 88 rallia Kokomo. Siteerattu, jota en aio nyt laulaa teille. Joo, OC Brewerin lisenssillä tehty, 45 IBUa on lisätiedoissa myös täällä toisessa paikkaa. No se on, kuten luvattu, sumuisahko, tommonen hyvä IPAn väri, näyttää aika herkuiselta. Hyvä aromi kyllä. Lukitko tässä jotain oli valmistuksesta? Ei sen tarkemmin sanota, minkälaista humalaa on laitettu. Mutta aromi on semmoinen piirteä ja hyvin raikas myös samalla. Oikein hyvältä vaikuttaa. Joo, semmoinen tosi virkistävä. Tämä olisi ollut itse asiassa kuumempaan ilmaan. Tämä on vähän vioposa nyt. Huomaatte ehkä, että on paita päällä ja lisäksi tämä kylpytakki on ollut sateinen päivä. Niin kuumempaan päivään olisi sopinut hyvin. Olisi pitänyt ottaa se stautti ja säästää tämä, mutta tämä oli hyvä. Hyvä IPA. Ehkä vähän semmoinen jauhoisuus jälkimaussa, mutta muuten kyllä erinomainen 4/5.